Moro! Tänään olisi aiheena säädettävä jännitteen säätimen asennus laturiin. Tämä on tosiaan ulkoinen jännitteen säädin. Tässä on vakiona tämmöinen sisäänrakennettu, niin sitä joutuu jonkun verran modifioimaan, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Ja kiitoksia vaan Vasilikille Puolaa. Too loud for you. On sen se kauppani. Ja sieltä vaan tilaamaan tätä. Ei ollut hirveän kallis. Ja tässä on asennusohje. On tossa vähän englantia, että kyllä sitä vähän ymmärtää. Eli tossa on perusrele ja tulee plussaa ja maartus. Ja on keltainen on sitten mikä tulee tänne toiseen näistä hiilistä. Tää on alkuperäisen jännitteen säätimen hiilistä, niin tulee tosiaan toiseen tulee. Tuosta näkyykin noin. Niin toiseen tulee tuo keltainen. Ja toinen näistä maartetaan. Niin kuin tuo näkyykin. Elikkä laitetaan sitä nyt asentamaan. Mä tosiaan tämän modifioin jo niin, että mä poistin tästä kaikki kytkennät. Tai kaikki liitokset mä vaan käytännössä hajotin niin. Eli tässä on nyt pelkästään maartus enää jäljellä. Että tämän saa vielä asennettua kiinni. Tai kaikki muut mä tästä otin pois. Eli kaikki, eikä sen plussa ja mitä liitäntöjä tässä nyt olikaan, niin mä ne tos tuhoosin jo. Mutta joo, seuraavaksi meidän pitäisi saada vaan johot kolvattua näihin kahteen, niin päästään jatkamaan tätä hommaa. Ja katsellaan, miten tämä nyt onnistuu. No niin, nyt mä sain tän valmiiksi, eli mä kolvasin nuo hiilet tosiaan. Näin nyt sinne kiinni johon päihin ja nyt pitäisi seuraavaksi liittää se tuohon laturiin. Yllättävän kauan tässä meni aika. Tätä joutui vähän modifioimaan tätä suojaa. Ja täältä piti katkaista tuolla näkyy tommonen alkuperäinen liitos, niin sen tosiaan joutui katkaisemaan. Laitan kyllä viesti poikki sen vaan. Mutta joo, jatketaan tätä asennusta. Ja täältä se tosiaan näyttää valmiina. No nyt oli se ensimmäinen laturi modattuna. Muovia piti vähän tosta muokata, että sai noin johon tuota läpi. Maatuksen pistin tuohon laturin runkoon. Mulla meni tähän kumminkin, tähän kiinnityspisteeseen tulee lisää maartus, niin sillä ei ole niin merkitystä. Vaikka se tuossa onkin. Niin. Ja tällainen. Tässä olisi nyt ekana ja eka laturi. Seuraavaksi pitäisi laittaa toinen. Tehdä toiselle sama modifikaatio ja sitten kytkeä tuo säädin tuolta. Mä tehdään se toinen laturi tosta nyt seuraavaksi. Nyt olis tämän laitos kytkettynä. Elikkä siis tämä keltainen meni niille laturihiilille. Sitten punainen meni virtalukon kautta. Eikä se on tämä virta. Sitten musta oli maartus. Sillä vedin suoraan tuonne akulle. Ja se tapahtuu vaan tästä sitten pyörittämällä. Mä jätin sen tuohon puoliväliin. Joo, että eiköhän laita vaan
testi ajolla ja katsotaan miten tuo toimii. Tulin testiajolta, niin se kyllä lataas nyt sinne yli 15 volttia, mutta se ei pysynyt siellä. Eli se putosi jonnekin 14,5 volttia, sitten se lataas taas sinne 15 ja johonkin vähän päälle 15,3, 15,2, sitten putosi taas 14 volttia ja sitä teki koko ajan, että ja se nyt ihan, niin kuin, ihan kunnolla toimi. Ja sitten nyt, jos yrittää lähteä liikkeelle, tai niin kuin vaikka pysähtyy tai hidastaa risteykseen, niin saa kaataa täysiä. Sitten kun yrittää lähteä liikkeelle vaikka hitaasta vauhdista, niin meinaa auto sammua ihan väkisin. Että se ei tämä oikein nyt kyllä toimi. No, mä tulin vähän nyt kokeiltua. Eikä tämä niin kuin nosti se. Tää kyllä nosti sen jännitteen, mutta sitä ei hyödy mitään, kun se pompottaa sitä jännitettä koko ajan. Ja täällä, en mä tiedä mitä tulee tapahtuu, mutta täällä haisee nyt aika kummalliselle. Tai olisikohan tuo toinen laturi ottanut vähän itteensä. Haisee niinku vähän kärvähtäneelle. Ja tuo ylempi laturi on kyllä aika kuuma. Alempi laturi on aivan viileä. Että joo, semmoista nyt. No, tulipahan testattua. Meni sinne aikaa semmonen joku yli 3 tuntia ainakin tähän testiin. No, väitä tää on tämmöstä. No, tulipahan kokeiltua. No joo, se vika löytyi, että minkä takia tämä haisi, niin tämä toinen laturi, sehän oli sulanut oikein. Täällä on tämä yksi liitos pettänyt. Täältä sen kuuluisi näyttää. Nyt se on tommonen. Että joo, ei ollu oikein onnistuu tämä testi ainakaan. No, aina ei voi voittaa.